pyörällä kiipeämään. Tuppaa käymään silleen, että kun tulee kokemusta tuohon kiipeilyyn, niin keksii hommata hienompia ja kalliimpia välineitä. Niitä välineitä tulee enemmän. Niitä jostain syystä suostuu kantamaan mukanaan paljon enemmän. Ja sit siinä käy silleen, että kokeneelta kun kysyy neuvoa, niin ne yleensä liittyy semmoisiin kalliisiin ja isoihin välineisiin. Mutta mun mielestä on tosi kiinnostavaa pitää yllä taito käyttää myös kevyempiä välineitä, jotka kulkee pyörällä mukana. No niin, katsotaan mitä meillä on repussa sitten. Ensinnäkin kalliokiipeilyvaljaat ja tämmönen kalliokiipeily lehmänhäntä, mitä kursseilla kovasti suosittelen. Palataan tuohon myöhemmin. Sitten meillä on nousukahva ja jalkalenkki. 1 kappale heittoliina. Sitten nousu kautta laskeutumislaitteena grigri, terässulkurengas, lukoton sulkurengas. No sitten täällä on 1 putkilo sitä varten, että jos tuolla puussa sattuisi olemaan 1 huollettava geokätkö. Kuorenpelastaja, sulkurengas, kirsikka. 25 metriä köyttä. Eli aika lyhyestä päästä toi köysi, mutta riittää. Ja köyden riittämisessä oleellisena apuna on tämmönen naru. Tää on siis kalliokiipeilyyn tarkoitettu magnesiumpussi, mistä mä oon repinyt tämmöisen sisäpussin pois, että saanut vähän lisää tilaa sinne. Jättänyt kuitenkin tän kivan ryppynarun tähän. Ja siellä on sisällä tommosta halpaa rautakaupan Paracord-narua, reilu 20 metriä. Sitten ekstrana vielä, kun tässä on tämmönen vetoketjullinen sivutasku, niin pieni heittopaino. Tätä tulee käytettyä aika harvoin. Paracord ei todellakaan toimi heittoliinana kovin hyvin. Mutta periaatteessa sillä voi päästä puussa vähän matkaa eteenpäin. Semmonen. Katsotaan mitä me näillä saadaan aikaan. Aina ei ole sitä luksusta, että voi käyttää matalalla olevaa oksaa ja edistää siitä. Aina niitä oksia ei vaan ole. Mutta esimerkiksi tässä tapauksessa voisi olla aika edullistakin. Koivut on vähän tunnettuja siitä, että jos tähtää tonne tosi ylös ja pyrkii saamaan aina sinne latvaan asti sen liinan, niin tulee olemaan sotkuja. Sitten jos on kevyellä kamoilla liikkeellä, mahdollisesti jopa uskaltanut lähteä ilman varaliinaa liikkeelle, niin haluaa tietysti välttää kaikki sotkut. Ja ideana olikin nyt katsoa, että miten me kevyillä kamoilla edistämällä tuosta alaoksalta lähtien päästään turvallisesti tonne ylös. Meillä on nyt tossa toi hyvä oksa eristettynä ja aiotaan käyttää kuorenpelastajaa. Siihen on parikin syytä. Ensinnäkin itse tykkään tästä lähtökohtaisesti enemmän kuin tyviankkurista ja paavoletkusta tai muusta sellaista suojasta. Ja toiseksi meillä on nyt tossa toi 25-metrinen köysi. Se ei edes riittäisi kaksin kerroin tuolta ylhäältä. Ja jos tässä aikos käyttää tyviankkuria ja edistää sitä tonne ylemmäs, niin meille ei edes riittäisi köysi tähän hommaan. Vedetään kuorenpelastaja puuhun. Meillä on se toinen video tästä samasta aiheesta, jossa on tehty nää vähän niin kuin normikamoilla ja nyt puhutaan vähän kevyemmistä kamoista. Siellä oli puhe monista jutuista, kuten siitä, että kannattaa vetää tää tälleen vähän 15, niin välttää sotkut parhaiten näin. Ja sitten köysiperä. Tykkään muuten jättää tämän solmun tässä köyden päässä olevassa narussa tänne päätyyn näin. Se ensinnäkin aiheuttaa vähemmän sotkua, esimerkiksi letkusuojaa käyttäessä. Ja sitten se on sellainen hauska niksi, että kun meillä on tässä tää jalussolmu, josta onnistuu kiskomaan oikein tiukasti kiinni, niin se lähtee tällä lailla itekseen auki. No. Kannattaa myös huomata, että jotkut heittoliinat ei pysy pelkällä jalussolmulla, vaan ne tarvii siihen päälle jonkun vetosolmun. Ei kannata luottaa tohon kitkaan, ellei tunne näitä matskuja ja tiedä, että se toimii. Noin. Kokeillaan miten solmutemppu pelittää. Hyvin.
Ja sitten ihan niin kuin toisessa videossa oli puhetta, niin vedetään tää melkein läpi asti. Meillä on lyhyt köysi, niin nyt tarkkana ettei mene liian pitkälle. Ja jätetään reilu metri tänne latvapäähän. Ja tähän tulee tää kuorenpelastajan tarviima solmu. Sulkurengas ihan tavalliseen tapaan. Ja nyt kun meillä köysi riittää tähän, niin käytetään siltä varalta, että tarvii vetää se tuolta alas, niin köyden alapäätä alasveto naruna. Noin. Krigri kiinni. Tarkastetaan ankkuri aina. Sulkurenkaat. Laitetaan jalkalenkki. Nousukahva kiinni. Tässä tapauksessa mulla on tämmönen kahvaton kahva. Basic. Ja sitten varmistukseksi vielä lehmänhäntä kiinni. Nousukahva. Ja sitten menoksi. Noin. Laitetaan pysäytyssolmu, backup-solmu Krigrin alapuolelle. Mutta otetaan vähän työvaraa jo valmiiksi. Ton verran me voidaan sietää löysää tuohon 3 metriä. Ja sitten mulla on lukoton sulkurengas, millä se voi ripustaa tänne. Itse tykkään laittaa tänne valjaiden vasemmalle puolelle. Noin, kädet vapaaksi. Ja seuraavaksi me kytkeydyttäisiin sitten tänne puuhun lehmänhännällä. Noin. Tuolla tavalla. Irrotetaan nousukamppeet. Mä en ota nyt jalkalenkkiä pois jalasta, koska mulla on tämmönen kuminauhasysteemi, mistä tykkään tosi paljon. Tää pitää riittävän hyvin hallussa tän jalkalenkin, että siihen ei kompastu. Tietysti pitää itse opiskella sen käyttöä ja varmistua, että se ei ole itsellä tiellä eikä aiheuta mitään vaaratilanteita niin kuin sotkeutumalla jalkoihin tai muuta. Mut jos sen saa pysymään tälleen hallussa, niin ei muuta kuin ripustetaan valjaisiin. Se saa olla siinä. Sitten ihan samalla tavalla kuin siinä videossa, missä esittelin aikaisemmin edistämistä, otetaan köyden loppupää talteen. Ripustetaan myös valjaisiin. Noin. Ja sitten puretaan ankkuri. Sitten otetaan kuorenpelastaja talteen. Noin. Sitten kaivetaan terässulkurengas täältä valjaista ja tehdään tästä työköydestä toinen lanyardi. Tätä saatetaan olla aavistuksen enemmän avattu siinä toisessa videossa, missä esitellään edistämistä, niin en tässä nyt mene tän syvemmälle enää. Noin. Sitten ruvetaan siirtämään kytköksiä eteenpäin. Meillä on nyt tässä muutamia tämmöisiä vähän pitempiä oksavälejä. Kannattaa olla tarkkana, ettei saa puussa sitten naamaansa tätä sulkurengasta ainakaan kovin pahasti. Et ei päädy puussa semmoiseen tilaan, että kaipaisi ensiapua. Voi esimerkiksi käyttää tätä itse puuta, mennä vähän sen toiselle puolelle suojaan. Näin. Ja sitten voidaan yrittää syöttää tonne tämmöisillä piiskaliikkeillä köyttä, että saadaan tiputettua toi sulkurengas elegantisti tänne takaisin.
Ja tässä on nyt tää juttu, mikä kalliokiipeilyvaljaissa on vähän ongelma. Näissä ei ole ihan loputtomasti tilaa, mutta saadaan tuohon varmistuslenkkiin mahtumaan. Kuitenkin noin. Hyvä. Ja me ollaan Griegrin varassa tossa. Sitten pitäisi päästä ylöspäin. Ja nyt sellainen juttu, että niin houkuttelevalta kuin tuntuisikin tämmönen DDRT-tekniikka, eli liikkuvan köyden tekniikka, että me kiskottaisiin tästä vaikka nousukahvalla ja jalkalenkillä alaspäin ja hinattaisiin tällä köydellä itteemme ylös, niin me ei tehdä sitä, koska nämä puut, missä me kätköillään, niin nämä kokee samat oksat aina sen kulutuksen, kun niitä tuppaa useammat ihmiset käyttämään. Toivottavasti tulevaisuudessa vielä useammat kiipeä niihin samoihin puihin kuin nykyisin, niin säästetään niitä. Eli kaikkea semmoista, mitä arboristit saattaakin tehdä tietäen, mitkä puut sitä kestää ja mitkä ei, niin kaikkea semmoista me ei voida tehdä. Eli tää on edelleen vaan nyt tällä lailla, kun se menee oksan yli ja se on klipattu takaisin. Eli me ollaan vähän niinku DRT-moodissa tässä, niin silloin kyse on aina varmistamisesta ja kiivetään oksia pitkin ylöspäin. Lähdetään kokeilemaan, miten se onnistuu. Meillähän on nyt täällä tää backup-solmu koko ajan kiinni, joten on ihan ok päästä tai olla pitämättä köydestä kiinni, kun ollaan Griegrin kanssa. No ja taas se, että ei oteta putoamisen riskiä, eli heti kun tulee sopiva tilanne, niin aina otetaan löysiä pois. Eli tämän köyden ei pitäisi olla putoamista pysäyttävä järjestelmä, vaan nimenomaan putoamisen estävä. Että sen varaan voi melkein milloin vaan istahtaa, jos niikseen tulee. No. Sitten ei muuta kuin lehmänhäntää taas ylemmäs. Eli nyt kun meillä on tää tämmönen kevyt setti, niin tää on nyt vähän tällaista, että me aina parkkeerataan lehmänhännällä oksalle ja siirretään toista kytköstä sillä aikaa eteenpäin. Ja sitten pyritään siirtämään seuraavan oksan yli. Mitähän tosta menisi? Melko hyvin. Huolellisesti sulkurenkaiden tarkastamiset. Ja sitten kun rupeaa riittävän paksut oksat loppumaan, niin siirrytään käyttämään runkoa, eli pyritään aina saamaan rungon ympäri toi lanyardi. Tässä voi olla vähän konstikas paikka, mutta katsotaan miten meidän käy. Noin ja tuolta. Noin. No niin, hei, me ollaan kätkyn korkeudella. Mut mulla on sellainen tapa, että ennen kuin lokkaan, syön evästä, fiilistelen maisemia, mitä ikinä on tullut puuhun tekemään, niin laitan ensin laskeutumisköyden valmiiksi. Ja sen jälkeen vasta huvit. Ja nyt tässä voisi katsoa, että missä meillä olisi semmonen hyvä paikka laskeutumisköydelle, niin tossa on esimerkiksi hyvä haarukka. Ja se ei tosiaan haittaa mitään, että se on vähän yläpuolella, eli jatketaan vielä pikkasen ylöspäin. No ja taas suositaan runkoa.
Laitetaan tuolta kautta ympäri. Noin. Noin. Sitten sovitellaan tähän paikalleen tätä kuorenpelastajaa. Ja taas se kysymys, että kumpaan suuntaan se helpommin tulee alas, jos me vedetään se tästä tonne päin. Uskoisin, että tää pienempi rengas tänne vasemmalle, eli niin, että se lähtee tänne vasemmalle päin pois, niin toimii tässä hyvin. Sitten vielä kertaalleen, että sekataan kytkös ja sitten avataan. Tää köysilaniardi, laitetaan sulkurengas pois. Otetaan köysi tuolta oksan takaa pois, katsotaan, että se ei mene mistään väärästä paikasta ympäri. Ja asennetaan. Laitetaan vaan vähän matkaa läpi solmu. Siirretään sulkurengas tuohon. Ja ankkuri on valmis. Hätätapauksessa voitaisiin lähteä laskeutumaan saman tien. Sitten katsotaan tää alasvetoköysi. Nyt mikäli meillä köysi riittäisi maahan asti kaksinkerroin, niin sitten me käytettäisiin tätä köyden loppupäätä. Mutta tässä tapauksessa se ei riitä, se loppuu armotta kesken. Joten nyt meidän ei ota muu kuin hoitaa jollain muulla tavalla tää alas vetäminen. Nyt tän köyden loppupään kanssa tosi tärkeä juttu, sama kuin kalliolla laskeutuessa. Aina päätysolmu. Ihan joka kerta. Silloin jos mennään sillä normityylillä, että me solmitaan köysi silmukaksi tässä, niin silloinhan sinne tulee se alapään solmu siinä samassa. Meidän on täysin mahdoton laskeutua sitä läpi, tai me pitäisi laskeutua takaisin tänne puuhun ja sittenkin me törmättäisiin siihen solmuun, mikä yhdistää nämä. Nyt kun me jätetään tää alapää irralleen, niin sinne solmu. Ja sitten kysymys kuuluu, että millä me tää vedetään alas. No meillä oli sitä varten tää näppärä narupussi. Ja tää on ihan kiva tää heittopainosivutasku. Jos ei muuta, niin tää heittopaino kelpaa hyväksi telineeksi tälle pienelle sulkurenkaalle, jonka saa näin näppärästi tähän köyden päähän kiinni. Ja tää on oikeastaan tässä tää homma. Nyt ei tarvii muuta kuin lähteä laskeutumaan. Meillä on nyt tämmönen tilanne, että lehmänhäntä on, kun se ei ole säädettävä, se on tämmönen lyhyt, niin se on vähän kireellä. Vetää tän vähän hassua asentoa tän hässäkän tässä, niin jotta pystyisi varmistamaan, että siellä on kaikki hyvin, niin on kiva tehdä silleen, että siirretään se vähemmän sotkusella tavalla tuohon puun ympärille. Noin. Tommoseksi varmistukseksi, jotta meidän on mukavampi tästä kaikessa rauhassa testata tää laskeutumisankkuri. Noin. Kireellä kaikki on aina selvempää. Kaikki hyvin. Sitten uskalletaan ottaa lehmänentä irti. Noin. Muistetaan avata toi backup-solmu tuolta, ettei törmätä sitä päin alas mennessä. Ja sitten yksi tärkeä juttu, ei unohdeta lokata sitä kätköä, jos se oli päivän agenda, eiks niin? Sitten kun on valmista, niin ei muuta kuin alas. Katsotaan, että naru purkautuu nätisti tuolta pussista. Jos sen on läjännyt sinne samalla tavalla kuin neuvoin, miten köysi läjätään köysisäkkiin, niin se tulee kyllä sieltä näin nätisti. No noin. Ja ei olisi tosiaan 25-metrinen köysi riittänyt tällä kertaa kaksinkertaisena tähän. Joten alasvetonaru ja
päätesolmu oli tarpeen. Sitten otetaan homma alas. Eli köyden sijasta vedetään alasvetonarusta. Ja ennen kuin köysi karkaa puuhun, niin otetaan pysäytyssolmu pois. Lisätään kirsikka. Ja tempastaan köysi sujuvasti alas. Siinä.